No morista. Tehdään Japin kanssa tämmönen pieni What's in the Bag-osio, eli mitä keppejä muut täältä löytyy. Mä itse asiassa just laskeskin, että on tällä hetkellä joku 16 mailaa vähintään, mutta se on aika normaali, kun pelataan harkkarunditilannetta, niin pitää olla kaikki mahdolliset lyönnit ja sitten kisaa valitaan sitten niin kuin kentän mukaan, mitä siellä on, mutta aloitetaan tuossa vaikka putterista, eli mun lainasuoja. Mä hävitin oman suojan tuossa, mutta mulla on tämmönen Pingin, ihan perus insertillä oleva tämmönen Anser-tyyppinen putteri. Tässä on tää säädettävä varsi, en muista mikä tän nimi on. Tää on nyt Anser 2 malli, joku tämmönen Scottsdale TR-sarja. Tää on joku 35-tuumainen suunnilleen. Puttasin pitkään jollain erilaisilla mallet-puttereilla ja napaputterillakin tuossa välissä, että mulla ei ole tällaista oikeastaan klassista tällaista niinku Anser-tyyppistä putteria ollut varmaan viimeiseen 15 vuoteen käytössä, mutta nyt mulla on ollut tää viime kesästä saakka ja ihan hyvin toimii vielä, että vielä jää bagiin ainakin vähäksi aikaa. Sitten vetsit, mä vaihdoin tänä vuonna Bridgestonein kamoihin pääsääntöisesti, mulla on melkein koko setti Brickarin mailoja, sitten tosta niin mulla on siellä 56, 60 ja 52 vetsi. 56 on 12 astetta bouncea, noista muusta kahdesta mä en ole ihan varma, musta tuntuu, että niissä on joku 6 tai 8 bouncea vissiin, ihan normi mitä nyt lobissa ja välivetsissä yleensä on. Ja, mä vaihtelen sitten niinku, välillä saattaa olla, että en pidä 60 bagissä, että jos on pehmeät olosuhteet ja semmoiset greenit ja pinnat, että saa 5-6 niin ihan riittävästi tarvittaessa avattua lapaa, niin mä saatan jättää tuon 60 pois ja otan sitten vähän pidempää rautaa tai hybridiä bagiin siitä. Sitten, sitten raudat on, aina ja mulla näissä on Dynamic Goldin spinnerivarret noissa vetseissä. Ja ne on 3 astetta flatit noi vetsit. Sitten mulla on J40 Bridgestonein rauta. Näissä on X100 Dynamic Goldin varret. Taitaa olla vissiin 1 kerros lisää teippiä tuolla extraa. Standardimitat. Kaikissa mailoissa standardimitat. En mä muista mitä se nyt on sitten standardimitat driverissa ja spoonissa, mutta se on sitä mitä tehtaalta nyt tulee, jos et sano mitään. Raudat on kaikki 2 astetta flatit standardeihin nähden. Mulla on sitten niin toi brikkarisetti menee pizzerista 3 saakka. Sitten mulla on tossa tommonen itse asiassa mailla, mikä mulla on ollut bagissa kauiten kaikista noista, niin Misun on tämmönen High Fly, tämmönen puoli niinku hybridi, puoli rauta. Tää on niinku rauta 2, 18 asteinen. Musta tuntuu, että tää on ollut mun bagissa varmaan 10 vuotta kohta. Tosi, tässä on itse asiassa tässä on S400 varsi, eli tää on vähän niinku, tää on niiltä ajoilta, kun mä pelasin vielä Stiffi-varsilla eikä ollut X-varsia. Ja se toimii niin hyvin, että mä en ole viittynyt siihen vaihtaa sitä X100. Pitäisi varmaan vaihtaa jossain vaiheessa, mutta sanotaan, en mä ole huomannut, että yksikään lyönti olisi mennyt sivuun sen takia, että siinä on vähän löysempi varsia. Sillä mä lyön aika matalaa tällä rauta 2, niin kuin, että sillä ei pitää pakko lyödä sitten vähän jonkunnäköinen etujalan fade, jos yrittää pudottaa, niin kuin, että sulla on vaikka 200 metrin päässä lippu bunkkerin takana niin kuin, ja pitäisi saada 200 ilmassa, niin sit pitää, niin kuin pitää olla joko hyvä makuu väylällä tai sitten niin kuin lyödä vähän tarkoituksella semmoinen pieni alle releasattu katti sitten siinä, jos en halua pysähtyä, mutta mä käytän tätä yleensä, mulla on bagissa aina tää rauta 2 sen takia, että mä käytän sitä avausmailana ja mä tykkään rauta 2 tiiltä paljon enemmän kuin hybridistä, koska se menee suorempaan, koska rauta 2, jos sä lyöt pikkusen vaikka kärjen puolelta osuma, niin se menee ihan suoraan, kun sitten taas hybridillä lähtee semmonen snäbärihukki sitten helposti, jos se on vähänkin sentteristä ohi, niin rauta 2 mä lyön sitten olosuhteista riippuen ihan täysin, että se menee sen 200 ehkä 5 metriä ilmassa ja sitten mä lyön siihen yleensä semmoisen matalan kaaren, joka sitten rullii niin kuin, sitten sen 20-30 metriä sitten, jos riippuu tietenkin vähän, että onko märkää tai onko kuivaa, mutta tosi semmoinen matala menokaari mulla yleensä stiiltä lyön sillä. Sitten mulla on tämmönen yksi Naikin tämmönen kovertti reskari bagissa, tätä voi säätää 17-21 asteeseen, mulla on 20 tää tällä hetkellä säädetty. Ja tässä on ihan joku UST:n joku X-varsi, millä tää nyt tulikaan. Ja, tää mulla on
oli esimerkiksi karsinnoissa viime vuonna tokassa vaiheessa mukana, koska siinä oli semmoisia parvitosia paljon, missä jäi veden yli lyötäviä kakkoslyöntejä. Ja pitäisi niin kuin pysäyttää siihen nopeasti justiin niin kuin, ja oli tiukat väylät. Niin mä totesin vaan, että tuolla rauta kakkosella ja rauta kolmosella, niin se on aina vähän sitten niin kuin kaari herkästi vähän liian matala, niin sen takia mä otin sitten ton reskarin, hommasin sitä kisaa varten oikeastaan, että mulla ei ole reskari ollut bagissa muuten kanssa varmaan 6 vuoteen, mutta sitten siihen yhteen kisaan hommasin sen sitten käyttöön. Sitten mulla on tässä tämmönen spooni, Bridgestonein J40. Tosi hyvän tuntunen maila, mulla on tähän vähän etitty vartta nyt. Tässä on nyt tällä hetkellä Bluun vanha X-varsi kiinni tässä. Ja se on ehkä vähän liian jotenkin niin kuin spinnaavaa tulee, että mun pitää koittaa tähän etsiä joku toinen varsi. Että, tää on tosi hyvän näköinen lapa muuten. Mä tykkään itse vähän tällaisesta isommasta lavasta, niin kuin missä on vähän, tuntuu, että siinä on vähän enemmän lyöntipintaa. Että, koska mä vihaan sitä, että jos lyöt niin kuin spoonilla tai hybridillä pikkusen kärjestä, kun mä yritän yleensä lyödä pientä feidiä itse, tai ihan suoraan, niin kun sä lyöt vähän kärjestä, niin lähtee semmoinen menohukki, ja mä koitan välttää semmosia niin kuin ihan viimeiseen saakka, että sit jos tuntuu, että on tosi pieni, semmoinen ihan pieni mötikkä se spooni, niin sit kun se vähän osuu vinoon, niin sit lähtee ihan käsistä, niin kuin, että. Ja sen takia mä lyönkin yleensä sitten niin kuin aina, mä lyönkin, niin kuin jos on vähänkin paikka, niin mä lyön driveria tiiltä, koska mä koen, että mä lyön sitä niin kuin paljon tarkemmin ja suorempaa kuin tuota spoonia. Ja tää on mun lempimailla bagissa driveri. Tää on ollut nyt 2 vuotta käytössä. Niken, mikä tää nyt on, Victory Pro. Tämmönen näin paljon lyöty. Ja tässä on Mitsubisin toi Fubuki. Näitä on vaikka kuinka monta eri vartta Fubukia, mutta tää on tää Alpha 70, mikä onkaan nyt X-varsi. Ja tää on, vaikka tää on 10-asteinen, mulla on tää pikkusen deloftattu. Musta tuntuu, että tässä on varmaan joku 9,5 astetta. Ja mutta varren takia niin tää toimii tosi hyvin. Niin kun, että mä lyön aika kovaa, niin kun, ja jos mä lyön normaalisti 9,5 driverilla, niin se niin tulee niin paljon spinniä ja sen nousee niin ihan taivaalle se pallo. Mutta tää jostain syystä tää menee niin kuin, tällä varrella, niin tää menee niin kuin, tulee tosi semmoista niin kuin kierteetöntä, hyvällä tavalla kierteetöntä lentokaarta. Ja ihan sanotaan nyt, niin kuin, että ylivoimaisesti niin kuin tehokkain mailla mun bagissa, niin kuin, että menee pitkälle ja suoraan. Että mä lyön suunnilleen tätä driveria, jos vähän mittoja näistä miettii, että mitä näitä lyön, niin mä lyön rautoja ihan normaalia mittaa. Eli rauta 7 menee sen 150-160 metriä ilmassa niin kuin kärinä väylältä. Ehkä 155 on semmoinen aika normaali perus rauta 7, mitä ei ole niin kuin lyöty sitten sen kovempaa tai hiljempaa. Ja sitten ihan normaalit suunnilleen nyt, että sitten rauta 4 menee sen 185 ilmassa ja 52 mulla on niin kuin semmoinen 105 metrin mailla suunnilleen ilmassa. Niissäkin vaikuttaa ihan hirveästi tietenkin sitten, että miten sä lyöt sen, että lyöt sä takajalalta vai keskeltä ja vähän pinnasta tai vähän painaen. Ja, sitten taas mulla on tosi iso käppi sitten niin kuin, tällä hetkellä tää spooni, mikä mulla on käytössä, niin tätä mä en varmaan lyön niin kuin tiiltä, kuin ehkä joku 225, 230 ilmassa. Sitten mulla on toinen spooni kotona, missä on saman verran loftia, ja se menee varmaan melkein 20 metriä pidemmälle ilmassa. Ja se on vähän niin kuin taas sitten liian kuuma. Mutta sitten kun mä lyön driverilla, niin mä lyön vähän eri tavalla. Mä lyön niin kuin yleensä driverilla, mä lyön niin kovaa kuin mä ikinä jaksa. Ja mä lyön sitä niin kuin semmoisella vähän niin kuin keihääheittomeiningillä, niin kuin, että mä en yleensä himmaile, koska mä oon todennut, että mä lyön ihan yhtä suoraa tai yhtä vinoon tällä, niin kuin lyön mä sitten hiljaa tai kovaa. Ja mä lyön niin kuin tätä sitten semmoisen 260-265 metriä ilmassa. Ja se on niin kuin ihan rehellinen kärki, että jos pannaan 260 bunkkeria, ei ole mitään ulkopuolisia vaikuttavia tekijöitä, niin se menee yli siitä niin kuin joka kerta. Mikä on semmoista, mitä mä en pystynyt sitten taas 2 vuotta tekemään ollenkaan. Niin kuin, että viime tuntui, että 2 vuotta sitten oli, niin kuin raja oli siellä jossain 245 suunnilleen, että siihen kun pantiin bunkkeriin, niin sitä alkoi jo etulippa soimaan, jos se ei ihan lähtenyt. Mutta nyt sitten on vähän niin kuin
en mä tiedä mistä se on tullut, onko se tullut fysiikkatreenistä vai tekniikkamuutoksesta tai mistä, tai ihan vaan siitä, että yrittää lyödä kovempaa, niin tästä on niin kuin tullut, driverista on tullut semmoinen tuloksentekoväline itselleni, niin kuin, että sen takia tässä on itse asiassa tällä hetkellä vähän tässä driverin varressa on pieni ongelma, tämä vähän natisee, kun tätä vääntää tästä näin. Se natisee ja välillä huomaa sen downswingissä kanssa, että mä ostin eBaystä ihan uuden varren samanlaisen siihen, mä vaihdan sen ennen kuin mä lähden ekoihin kisoihin sitten, että toivottavasti sitten on ihan samanlainen varsin kuin mikä tässäkin on nyt. Kyllä pitäisi ainakin speksien mukaan olla, mutta eihän noista sitten ikinä tiedä, että mitä sieltä tulee. Että semmonen setti. Eikä tosiaan niin se on sitten, yleensä mulla on niin joko 60 poissa ja sitten ja siinä tapauksessa mulla on sitten toi rauta 3 ja rauta 2 bagissä. Tai sitten jos mä haluan pitää rauta 60 bagissä, jos on vaikka pelataan linksillä ja on tosi kovat greenit ja kovat pinnat, niin sitten mä saatan jättää rauta 3 tai rauta 2 pois. Vähän riippuu väylistä, niin kuin siitä layoutista. Että. Mikäs pallo sulla on käytössä? Pallo on Bridgestonein B330, eli tämä on se tämän vuoden kilpapallo niiltä, ja tämä on se, niin kuin, se kovempi, eikä vähemmän spinnaava. Niillä on se punainen, mä en muista mikä sen tuotemerkki on, mutta se on samanlainen muuten, mutta siinä on punainen logo. Ja mä testasin kummatkin tuntuu mulle lähipelissä yhtä pehmeältä ja yhtä hyviltä. Ja, ja sitten mä ajattelin, että tää tuntuu lentävän vähän, ehkä vähän tuulessa vähän paremmin, niin sitten mä otin tänne. Onko tämä muuten se bagi, tämä Augusta States bagi, mikä myös on käynyt vierailemassa Masterissa? Joo, mä en ole ihan varma, että onko tämä bagi, mutta musta tuntuu, että saattaa olla joo. Eikä mä oon pelannut siis Augusta Nationalin kentän joku 5 vuotta sitten suunnilleen. Mun toisiksi viimeisenä college-vuonna pelasin Augusta Nationalin, ja saattaa olla, että tää on aika vanha ja kulunut bagi, että musta tuntuu, että tää saattaa olla niiltä tai joku viimeisen vuoden tai toista edellisen vuoden sitten niin tiimibägi meiltä sieltä. Meillä joka vuosi saatiin uudet bägit aina. Joo, pelannut tosiaan tammikuun 7. päivänä, mikä vuosi se nyt olikaan sitten, 6 vuotta sitten, niin pelasin Augusta Nationalin, sain coachilta justiin, olin lentämässä Suomesta takas Jenkkeihin vissiin 5. päivänä tai 6. päivänä. Jo 6. päivänä oli lentämässä ja coachi soitti 5. päivänä, että Janne, että mulla on hyviä uutisia, tai mulla on hyviä ja huonoja uutisia. Että hyvät uutiset on se, että sä pelaat Augusta Nationalin seuraavana päivänä, kun tulet takas tänne Jenkkeihin, ja huonot uutiset on se, että sä et ole varmaan treenannut yhtään sen joululoman aikana, niin sä varmaan pelaat joku 100, mutta en mä ihan 100 pelannut, mutta en mä ollut ihan täydessä iskussa kyllä siinä, sanotaan niin kuin suoraan kun kuukauden tuolla Suomen hallissa vaan, niin sitten kun tulee ulos, niin se oli vähän nyt oli mitä oli, mutta tein 13 birkun ja aika paljon muitakin hyviä lyöntejä. Kaikkia parvitosia löin 2 päälle vissiin. Joo, 2, 8, 13 ja 15 kaikki lähdin lyömään ihan periaatteen vuoksi 2 päälle ja pelaamaan siinä. Että ihan huikea kokemus. Mä olin ollut siellä jo pari vuotta katsomassa Mastersia ihan vaan niin kuin turistina siinä ja sitten pääsin pelaamaan. Sitten, niin se oli kyllä niin kuin semmoinen kokemus, minkä muistaa ikuisesti. Sitä kenttää ei ole kovin monta suomalaista pelannut mun käsittääkseni. Joo, mä en tiedä, onko siitä mitään virallista listaa olemassa, mutta Ilosen Mikko nyt on tietenkin pelannut siellä ja sitten minä, ja mä olisin jostain kuullut huhua, että Stubbin Aleksanderi olisi pelannut. Ja jotenkin mulla on sellainen käsitys, että Rantasen Mikko olisi myös yliopiston vuosina pelannut siellä, mutta en ole ihan 100 varma siitä. Ja sinne pääsee ainoastaan vain jäsenen kutsuvieraan. Joo, kyllä, että sinne pääsee vaan tosiaan jäsenen kutsuttavana, ja se on ihan sama sitten, että kuka tahansa on kyseessä. Eli vaikka Phil Mickelson halusi mennä sinne nyt valmistautumaan Mastersiin varten, niin itse asiassa se menee niin, että Phil saa mennä itse sinne koska tahansa treenaamaan, koska sillä on paikka kyseisen vuoden Mastersiin. Mutta jos Phil haluaa tuoda vaikka kädinsä sinne alueelle, niin se tarvii niin kuin jäsenen, joka tuo sen vieraana sinne. Tai jos se haluaa tuoda valmentajan tai joku vastaavan, niin yksi jäsen pystyy tuomaan 3 vierasta aina alueelle. Et Phil saa tulla yksin, mutta jos se haluaa
kädin tai jonkun muun ulkopuolisen, niin sitten pitää olla jotain suhteita ja vähän naruja, mistä vetää siellä, mutta kyllä mä tiedän, tai itse asiassa mä tiedän, kenen kanssa Fili aina siellä pelaa, kun se on siellä käymässä, koska samaiset henkilöt myös vei meidät silloin sinne vierailemaan, niin kertovat justi vaan silloin, että on aina ollut joka vuosi suunnilleen Filin ja Dave Peltsi on ollut yleensä siellä Filin mukana aina, kun se on ollut pelaamassa harkkarundia, niin aivan. On vienyt ne sitten sinne alueelle kanssa. Mutta hei, kiitos sulle Jana näistä haastattelusta ja toivotan kaikkea hyvää sulle nyt tulevissa turnauksissa ja tsemppiä ja vähiä lyöntejä. Kiitoksia. Kiitos.